Moikka ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Ei ole nyt muutamaan vuoteen tullut mitään videota, niin mä ajattelin, että mä voisin kuvata jonkun tämmösen ihan vaan niin kuin hei, hengessä ollaan ja ehkä vähän kertoakin, että kuka täällä kameran toisella puolella on, jos ekaa kertaa törmäätte mun kanavaan. Eli tosiaan Jenni, tällä hetkellä vähän vajaa 30 nainen, ja mä oon aloittanut tämän kanavan elokuussa 2015, aika lailla elokuun viimeisenä päivinä, eli semmonen reilu 10 vuotta on tämän kanavan kanssa matkaa kuljettuna. Ja silloin kun mä oon tämän kanavan aloittanut, niin mä oon ollut 17 ja itse asiassa asunut silloin ensimmäisessä omassa kämpässäni, tai se oli silloin vuokra-asunto. Ja sitten siitä ollaankin käyty tekemässä kieppi tuolla etelämmässä ja sitten palattu taas vähän lähemmäs synnyinkulmia ja nyt sitten muutaman vuoden ollaan oltu täällä. Varmaan ehkä videon alareunassa näkyykin, niin mä jaan arkea yhden Manchesterin terrierin kanssa. Mä voin esitellä hänet myöhemmin tarkemmin. Ja no, tytöt taitaakin nukkua, mutta myös pari maatiaiskissaa löytyy kotona, mutta mä voin tassukansaan palata myöhemmin, jos tuntuu siltä, että haluatte vähän tarkempaa esittelyä. Tosiaan muutama vuosi on mennyt ilman, että mitään videota on tullut. Mä oon muutaman kerran kyllä jotain alkanut kuvaamaan, mutta mistään ei ole sitten tullut sen suuremmin mitään, että jäin vähän vaiheeseen puoliin ja toisiin, mutta nyt mä ajattelin, että voisi yrittää taas palata videoiden teon pariin ja katsotaan, että mitä tästä tulee. Mitään semmoista tarkkaa aikataulua, tai niin kuin, että tiettynä päivänä tulee video, en uskalla luvata, että voi olla, jotta kokeilen palata siihen aikanaan olleeseen tiistai-julkaisuun, mutta voi olla, että videoita tulee kuinka tulee, että katsotaan vähän, miten tää homma lähtee tästä rullaamaan. Tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä videota, mulla on ainakin yksi idea mielessä, minkä mä ajattelin itse asiassa heti huomenna alkaa kuvaamaan. Ja voi olla, että jotain muitakin ideoita sitten syntyy tässä, kun vaan pääsee taas jonkinlaiseen vauhtiin näiden videoiden kanssa. Sitä, että minkälaisia videoita näistä tulee, niin mä en osaa oikeastaan vielä luvata, että todennäköisesti varmaan aika paljon tulee vlogeja, my dayta, my weekia, jotain sen tyyppisiä. Voi olla jotain yhdistelmiä, voi olla vähän molempia. Saattaa olla, että tulee jotain tallivlogeja, saattaa olla, että ei tuu, saattaa olla, että kaikissa vlogeissa on vähän sitä ja tätä ja tuota, että tällä hetkellä on suunnitelmat aika lailla avoinna, että mitä tulee. Ehkä jotain tämmösiä niin kun istun ja juttelen kameralle videoita saattaa tulla. Voi olla, että tulee jotain ehkä kirja-arvosteluja, voi olla, että tulee jotain muuta. Suunnitelmat on tosiaan tällä hetkellä ihan totaalisen avoinna, mutta katsotaan mihin tää homma tästä lähtee ja toivottavasti edes jollain tavalla te tasolla tykkäätte näistä videoista ja pysytte matkassa ja eipä sillä niin kuin oikeastaan muuta tässä kohtaa, että katsotaan mihin tää homma lähtee tästä rullaamaan ja mitä kaikkea sitä keksiikään videoiden edetessä. Mutta mä lopetan tän nyt lyhyen ja me nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!